Hyvää päivää arvon kansalaiset, se on Boss Korhonen ja Windows 95 Man suoraan Turun linnan pihasta. Olemme täällä Shift Business Festival tapahtumassa ja kun tän näköinen jätkä tulee vastaan, niin on pakko pysäyttää ja kysyä, että mikä mies ja mitenkä tämmöistä henkilöbrändiä voidaan rakentaa, niin kerroksä ihan lyhyesti, että mikä mies sä siis oot? Eli moi, mä oon Windows 95 Man ja mä oon Espoosta kotoisin ja asun nykyään Helsingissä ja tosiaan 2013 mä rupesin rakentaa tämmöstä Windows 95 Man hahmoa ja se piti aluksi olla vaan vitsi, mut nyt siitä tuli mun vakityö. No tätä voisi varmaan kuttua sitten niinku rakkaudesta lajia ainakin niinku sortseista päätellen. Joo, että kyllä tää niinku, mä ajattelin viedä tän mä oon kuvataiteilija myös, niin mä haluan viedä kaiken mun taiteen maksimaaliselle tasolle, niin mä ajattelin, että nämä shortsitkin on sitten ihan maksimaalisen lyhyet. Lopuksi on varmaan pakko ottaa pieni klippi, niin katsojatkin näkee, että mitä lyhyt oikeasti tarkoittaa lahkeen osalta. Tää on tämmönen tipsit tuottajille show, niin olisiko sulla Windows 95 Man muutama ajatus siitä, että nyt jos joku katsoja miettii henkilöbrändin rakentamista, niin miten sä lähdit itse rakentaa sun henkilöbrändiä? No joo, siis mä oon ammatiltani valokuvaaja, niin mä ajattelin, että ja mulla oli DJ-taustaa jo ollut noin 2006 vuodesta asti ja 2013 oli tosiaan tää hahmon luominen alko. Et se tosiaan oli siis ihan Flow-festareilla oli festariasu ja sitten siitä festareista oli toivottu ja sitten tuli syksy, niin mä olin silleen, että hetkonen, että kyllähän Windows 95 Manin pitäisi olla DJ ja sit mä laitoin kameran jalustalle ja menin sänkyyn makaamaan tän Technics klassikko DJ-levysoittimen kanssa ja sit mulla kävi myös tuuriin siitä, että se jotenkin sit ihan maailmanlaajuisesti levisi tämmöiseksi internet-meemiksi. Sitten mä perustin Instagram-tilin ja mä halusin vaan viedä mahdollisimman törkeitä kuvia laittaa someen ja jotenkin semmoista, että siinä on se maksimum meininki siinä kaikessa, mitä mä ulos annan. Ja vähän semmoinen keskisormen näyttö ja ihmisten ravistelu semmoisella positiivisella tavalla. Tää oli kyllä melko tyhjentävä vastaus. Mä en tiedä, jos katsojat saa ajatuksesta kiinni, niin varmaan semmoinen nopea summaus, mistä puhutaan, niin se, että pitää pistää kroppaa likoon. Pystyykö tälleen tiivistämään? Joo, pitää pistää itsensä likoon. Kyllä, jos on huonosti nukuttu yö tai krapula tai jotain tämmöistä, niin on se välillä vähän rankkaa laittaa nämä hotpantsit aamulla jalkaan ja lähteä keikalle. Mutta yleensä aina kun on sit keikalla ja se keikka on menossa, niin kyllä se motivoi mua jatkaa, kun näkee, että semmoista myrtsimmätkin ihmiset yleisössä rupeaa saa ne nauramaan. Niin, että se mä haluan tuoda iloa kaikkien mun taideprojektien kautta ihmisille ja vähän sillä ei koita vapauttaa ihmiset. Meillä rupeaa varmaan kohta olemaan tipsit tuottajille 5 minuuttia täynnä, niin muutama ajatus siitä, niin sä kerroit aikaisemmin, että sä käyt jo pitkin maailmaa keikoilla, Ruotsia ja muuta, niin mikä sun tulevaisuuden plääni on sun hahmon ja henkilöbrändin ja uran suhteen? No joo, nyt toi JS16 Darunen tuottaja tekee mulle biisejä ja sit lähdetään Japaniin valottaa. Jos kuulitte, Japani, shortsit, Windows. Ehkä myös USA, Silicon Valley, Washington, Microsoft Campus. Onko tämä loppuun mahdollista hakea ajatus siitä, että pystytäänkö me näkemään Windows 95 Man Bill Gatesin kanssa yhteiskeikalla? Mahdollisesti. Hei, kiitos Windows 95 Man. Kiitos. Tässä kohtaa sun ajatuksista ja mä ajattelin, että voidaanko me näyttää kaikille, että mitä tarkoittaa lyhyet byysot. Joo. Niin tää on sitä henkilöbrändin luomista ja kroppaa likoon laittamista ja hei, Windows 95 Man löytyy Facebookista ja Instagramista. Joo. Nikillä. Windows 95 Man. Jos ei tullut vielä selväksi, Windows 95 Man ja toivottavasti ollaan vielä kuvassa. Joo. Kiitos sun ajasta. Joo. Ja hei, Korhonen kiittää ja kuittaa.